Moro! Mä en olekaan näitä nyt muutaman vuoteen tehnyt. Olisiko ollut 2020 vai 2021? No, ihan sama. Mä en ole näitä hetkeen tehnyt, niin ajattelin taas tämän tulleen takatalven kunniaksi tehdä tälle kaudelle in the bagi. Eli mitä mä oon ajatellut heittää tällä kaudella. Mitä mun repus on. Ja ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Aloitan puttiputtereista. Mä oon nyt viime kauden lopussa kokeilin näitä MVPn anodeja. Ne on tätä firmuovia. Mä oon tästä vähän kovempaa. Ei mitään hirveä. Tää on aika jäykkää, mutta tää on aika hyvin pitävää muovia. Tää on tämmönen vähän, mä haluaisin löytää, kun mä en noista uusista P2 tykännyt, niin mä haluaisin löytää joku vähän saman mallisen. Niin tää anode oli aika lähellä sitä semmoista putti tavallaan sitä käsituntumaa, mikä niissä oli. Mulla on 2 bagissa ihan perussetti, toinen millä on nyt putattu ehkä niin nyt tällä hetkellä vähän enemmän ja toinen missä on stämppi lähtenyt ja kaikkea tällaista, että tää on vähän enemmän käytetty. Nämä on vähän semmosia, putatessa on aika suoria, tosi liitosia, saa hirveän helposti spinillä sellaisia kivoja. Semmoinen luotettava pikkufeidi löytyy. Semmoinen, mitä mä oikeastaan itse niin puttiputterissa tykkään, että löytyy se liito ja se ei ole mikään sellainen dumppava feidi. Ihan sika hyvä heittoputteri. Suosittelen, jos etsii korvaajia vaikka P2. Niin. Anodit on hyviä. Sitten heittoputterit. Aika paljon täällä saattaa olla sellaista uutta. Mä oon täällä aika paljon vanhaakin, mutta aika paljon on semmoista uutta, mitä ei noissa aiemmissa intobageissa ole ehkä näkynyt. Lähdetään ylivakaasta heittoputterista. Tämmönen Glovi Envy. Nämä on suhteellisen ylivakaita, ei mitään ihan hirveitä koukkuja. On heittänyt tosi ylivakaita Envyjäkin, mutta tää menee ehkä semmoseen... No, tää on semmonen, että mä voin runttaa tän kovaa, flättinä, pienessä hyssessä. Mä tiedän, että tää ei käännä yli. Tää menee aina suoraan hyvällä feidillä. Jos mä heitän hyssessä, niin harvemmin tää hirveästi edes flippaa, että se menee pientä loivaa feidiä. Se on näiden Envyjen ehkä se juttu, että nämä on muutenkin nämä MVP-midalit ja putterit semmosia hassuja, että nämä ei oikein ole semmosia dumppaavia, mitä tuppaa monesti olevaan niin midalit ja putterit joillain valmistajilla, että lähdetään tavallaan, että kiekko lentää ja sitten se vauhti vaan pysähtyy näin, nämä MVP-kiekot tuntuu menemään silleen hauskasti. Tää Kyrolla varmaan on joku vaikutus siihen asiaan. Sitten suora heittoputteri, tämmönen Glovi kautta Eclipse muovin Proxy. Tätä mä nyt oon heitellyt aika pitkää. Tää on aivan täysin luotisuora. Mä voin heittää tän kovaa. Pienestä hyssästä. Vetää flatiksi, liitää vaan pitkää. Saa vedettyä täällä semmosia hyssejä. Pitkiä antsoja. Tää on aika semmonen point and shoot kiekko. Eli oikeastaan siihen kulmaan mihin mä tän laitan, niin siihen kulmaan tää menee. Tää on tosi monikäyttöinen. Että jos etsii hyvää semmoista tosi neutraalia lentosta, eli nimenomaan vakaata putteria, heittoputteria, niin tällaista Proxyä kannattaa kokeilla. Itse olen tästä Eclipse-muovista tykännyt ehkä eniten. Tässä on tosi hyvä sormituntuma. Hyvä heittoputteri suora. Sitten alivakaan putteri-asiaa tämmönen Electron Softiplast muovin Atomi. Tämä Atomi on tämmönen tosi matala profiili, ehkä jopa vähän semmonen pure kautta logiikkimainen. Tää on aika kulunut, ei mikään ihan järkyttävän alivakaa, mutta semmosia lyhyisiin vähän lyhyempiin tatsiheittoihin, sanotaan semmonen 60-70 metriä, saa aika suoria heittoja. Vähän kovemmalla heitolla, hyssästä flippaa, vähän lähtee driftaa sinne oikein käden backhand heitossa. Hyvä alivakaa heittoputteri. Sitten vielä otetaan tohen väliin vielä heittoputtereista, niin tietysti Softit Zone. Nää ei varmaan mä tuun varmaan heittämään näitä hamaan tappiin asti näitä Softit Zoneja. Ihan sairaan hyvä utility-kiekko, lähärikiekko. Ei tää mihinkään lennä, lähinnä siksi kun tää on tämmönen hirveä konkeivi. Tää rupeaa olemaan nyt aika lähellä sitä, mikä mulla oli se jossain Intobagissä semmonen vihreä X-Linein Zone, niin tää on tosi lähellä sitä nyt. Eli tää on suhteellisen ylivakaa,
mä heitän sen flättinä kovaa, se menee ja sitten siinä tulee tosi dumppi feidi, koska tässä ei ole, tää on niin konkeivi, että eli tässä on tämmönen älytön monttu tässä keskellä, kun tää on tämmönen perunapelto. Niin tästä loppuu lento kesken tosi äkkiä. Heti kun se vauhti loppuu, niin se tippuu alas. Tosi semmonen niinku, käytän paljon semmosia 60-70 metrisiä fore vähäreihin. Lähestulkoon noin. No sit yksi vielä tämmönen lähestymiskiekko. Mulla on tämmönen Crystal Flexin Zone. Eli tää on tätä Crystal muovia. Tää on tämmöstä pehmeätä zetaa käytännössä, että tästä saa hyvän otteen. Lähinnä sen takia, että tästä saa hyvin kiinni. Mä tykkään tätä heittää yhdellä sormella, kun heitän forea tietysti. Niin tästä saa hyvän otteen. On kiva semmonen pehmeä. Luottaa siihen, että tää ei liuku kädestä. Ja jopa märällä kelillä pitää tosi hyvin. Päkkärillä sama homma. Semmonen suhteellisen ylivakaa kiekko. Ei mikään järkyttävä jyrä, mutta semmonen, mitä koen, että tarvitsen. Sitten midaripuoli on ehkä kokenut isoimman muutoksen siinä mielessä, että nyt ei ole enää rockeja bagissa, tai itse asiassa on rockeja bagissa sen verran, että löytyy yksi edelleen. Vanha ystäväni Flattop DX. Mitä tästä nyt sanoo? Sama käyttötarkoitus edelleen mikä ennenkin. Fore antsat hyvin vahvasti. En tätä juurikaan päkkärillä heitä oikeastaan ikinä. Semmoiset tatsiforet, missä pitää saada pitkä antsa. Tää on niin täydellisen muotoinen semmoiseen heittoon ja lentää just silleen mitä mä haluan. Niin. Ihan täysin scramble-kiekko. Sitten midaripuolelta lisää vielä semmonen, että alivakaampana mulla toimii tämmönen MD3 Ground Eagle. Onks tää nyt sitten niinku... No, mulla on näitä kaksi. Toinen ei ole bagissä. Tää on mulla semmonen alivakaahko midari. Pienestä hyssestä flatiksi, saattaa vähän driftaa. Löytyy tää pieni feidi vielä kyllä lopussa, mutta tää on semmonen ihan puhtaasti alivakaa midari. Käytän sitä siihen. Ja sitten on nää, mitä nyt on tullut uusimpana mulle bagiin. Mulla on näitä 3 kappaletta, eli tällaisia neutron muovin. Onks tää neutron muovi? Mä en itekään ikinä muista näitä muovia, miten nää menee, mutta ihan sama. Tämmönen heksi. Mä joskus viime vai toissa kaudella kokeilin kerran heksiä, en tykännyt, kokeilin uudestaan, totesin, että nämä on tosi hyviä. Varsinkin mä koen, että mun oma heittotyyli on semmonen, että tää soveltuu mun heittoon tosi paljon. Mä tykkään midareita runtaa kovaa ja suht flättinä, niin nämä on ihan täydellisiä siitä, että nää ei oikein hirveästi tykkää flippaa yli. Totta kai kun tää kuluu niin kuin tää vesimeloni on ollut mulla nyt viime kesästä saakka bagissä, niin tää rupee nyt olemaan semmonen hyssästä vähän flippaa ja driftaa ja tulee pikku feidi, mutta menee ihan älyttömän pitkälle ja nopeasti. Se on ehkä se mikä ero rockiin on se, että nämä menee about yhtä pitkälle kuin rockit, mutta nämä jotenkin tuntuu nopeammalta. En mä tiedä, se on ehkä se heittotuntuma, että miltä musta tuntuu tätä heittää. Kuinka mä luotan tähän. Ne on tosi luotettavia, tykkään tästä tavallaan siitä näiden semmoisesta semi-ylivakaudesta, että mä voin luottaa, että nää hirveästi flippaa. Ihan sika hyvä midari. Sitten on toinen samanlainen, ei nyt ihan samanlainen, mutta käytännössä tää on vähän kuluneempi, tää on vähän uudempi. Lennolta aavistuksen ylivakaus. Tämä. Ja sitten on kolmannella tämmönen Lisotle tämmönen Eclipse muovi, eli tää on täysin klovia. Tää on ylivakaa heksi. Ei nyt mikään ihan järkyttävän ylivakaa, mutta semmonen, että jos mä haluan heittää heksiheiton, niin mä koen, että nyt tää on mulle semmonen reilu satkun heitto ja mun tarvii saada feidiä. Niin mä tiedän, että se on sitten tämä kyseinen heksi, että mä voin luottaa tähän, että tää feidaa. No sitten otetaan tosta noin väylädrivereita ja otetaan tosta toi yksi nopeakin. Aloitetaan vaikka tuolta täältä ihan utility-kiekkona tämmönen oranssi täystiltti. Aika vähällä käytöllä, ehkä vähän tämmönen 174 grammaa ylimääräistä painoa bagissa, mutta tälle sille jollain oudolla tavalla monesti löytyy silti joku käyttö. On se sitten joku piikkihyssy, jonkun puskan yli, metsän yli. Silleen, että mä haluan heittää se tavallaan näin ja saada sen lähendäämään lähestulkoon siihen, missä mä itse seison vastakkaiselle puolelle.
tällaiset piikkiantsa-foret, mikä tarvii feidaa. Kyllä täällä jonkin verran löytyy käyttöä. Vähän ehkä semmonen hassuttelukiekko, mut niinku, no, se on tiltti. Tiltti on mitä on. Sitten mennään vaikka näihin ylivakaampiin. Täällä on hyvinkin tuttu kolmikko, mikä ehkä taisi olla viime Interbagissa. Tämmönen vähän uudempi Glovi FD3. Ei ole mitenkään hirveän paljon heitetty. Tää on vaan tämmönen suhteellisen ylivakaa FD3. Mä saan näille semmonen ehkä joku 100-110 metriä heitettyä. Tosi luotettavasti flättinä tai pienestä hyssestä kovaa, niin mä tiedän, että se on aina vasemmalla. Erittäin hyvä kiekko. Sitten vanha tuttu, eli tämä hook läpi hakattu, tosi kulunut. Tää rupeaa olemaan tosi herkullinen tällä hetkellä. Mä oon yrittänyt tuohon ottaa semmoista vähän niin kuin sellaista suorahkoa Thunderbirdia bagia, mut sit koska tää lentää melkein kuin semmonen Thunderbirdi, niin en mä oo sit jotenkin kokenut, että mä tarviin, koska mä koen, että mä saan tällä samanlaisia heittoja heitettyä. Forella tosi paljon semmoset 100-110 metriset pienet forehysset. Tosi paljon, siis hirveästi tulee tälle käyttöön. Tää on semmonen sika hyvä metsäkiekko. Heittänyt tätä niin paljon, niin tietää tasan tarkkaan miten tää lentää. Niin ihan todella mukava laitos. Sitten mun niin kun, on ton tiltin jälkeen ylivakain kiekko näistä hitaista kiekoista tämmönen Lucidax Feloni Eric Oakley Team Series 2021 vuosimalli. Tässä on tämmönen hassu ihme pyramidi dome. Ei ole mikään pop-toppi, mutta tässä on tämmönen hassu. Tää on ihan järkyttävän ylivakaa. Aika paljon tulee heitettyä tällä sellaista forehysseä, väkkärihysseä, minkä niinku, et jos ajatellaan, että ei tääkään flippaa, mutta jos mä saan tätä ehkä sinne 100-110, ehkä jopa 120 metriin, niin tää menee mulla, en mä täällä varmaan saisi 100 rikki. Tää on ihan semmonen puhtaasti semmoinen luottokavistus. Luottovehjä. Sitten tämmönen Thoughtspacein Votum. Tää voi olla ehkä ihmisille vähän ehkä outo kiekko, että mikä ihme tää on, mutta tää on ehkä semmonen niin kuin, mulla oli tossa semmonen ei se nyt legendaarinen ollut, mutta ehti tossa omissa kaveriporukassa tulla semmonen 4 euron Thunderi, minkä yksi työkaveri osti huutokaupasta 4 eurolla mulle. Niin se oli semmonen vanha 4X polmekpehti, tosi hakattu, tosi semmonen hysse flippaava, pientä driftiä, aina semmonen tosi ihan järkyttävän hyvä kiekko. Mä hävitin sen keinariin ja koitin etsiä sille korvaajaa, niin lentonumeroilla lähdin ihan puhtaasti vaan kokeilemaan tätä Votumia. Tää oli just semmonen, mitä se oli kuluneena. Toki se oli uutena, ehkä vähän ylivakaampi tietysti, mutta nyt kun tää on vähän kulunut ja mä oon tätä heittänyt, niin tää on semmonen just semmonen. Hyssästä flatiksi. Suoraan. Pieni feidi loppuu. Antsat pitää aika pitkää. Pieni feidi. Hyssessä. Pitkät semmoset hysset. Oikeastaan tää on semmonen hakattu Thunderbird. Yksinkertaisuudessa. Sitten nämä vähän hitaammat väylikset. Mulla on täällä 3. Nämä menee aika hyvin just siihen kategoriaan, mihin nämä on tehtykin. Tämmönen Champion tiippari. Nämä on, olisikohan nämä 2021 tai 2020 mallia. Tiippari mun mielestä on vähän niin kuin väylädrivereiden rokki, että tää lentää hyvin samalla lailla kuin rokki. Eli hysset flatiksi, ei juurikaan lähde niin ja oikealle tai niin kuin kääntää yhtään yli ja alas. Ei mikään hirveän pitkälle lentävä kiekko mun mielestä. Ei ole kauheasti liitoa, mutta semmonen luotettava siihen ehkä 100-120 metriin saakka. No ei ehkä ihan niin pitkälle, koska ehkä joku satku. Ehkä semmonen satku suunnilleen. Hyvä käyttötarkoitus. Sitten on 2 FDtä. Kutosrunit. Vihreä on edelleen sama kuin kaikki aina ennenkin. Tää sininen on saattanut mulla jossain Interbagissa olla. Tää on mulla todella kovassa käytössä nykyään. Tää on tosi hyvä kutosruni FD.
hyssästä flatiksi, pieni niijaus, tosi semmonen FDM lento, eli semmoista tosi neutraalia lentoa. Ei juuri käännä hirveästi yli, ei juuri feidaa. Menee ihan hullun pitkälle, näissä on jotenkin tosi outo liito aina näissä FD:issä ollut. Tää on jotenkin tosi hyvin suunniteltu moldi. Mutta tää kutosruni, että jos joskus jostain löydätte kutosruneja, niin suosittelen kokeilemaan. Nämä on vähän siinä ehkä ylivakaammasta päästä. Tunnistaa tosta tommosesta tosi tummasta rimmistä, mistä ennen läpi. Sitten on tää vihreä, alivakaa. Eipä tästä nyt hirveästi mitään muuta sanottavaa. Joskus tällä löytyy käyttöä, joskus ei. En mä silti tätä raskinut päkistä ottaa, koska välillä tulee niitä tilanteita, että täytyy vaan saada se alivakaa kiekko. On se sitten vakiokurollinen. Sitten driveriosasto. Driveriosastosta löytyy ekana tämmönen vähän niin kuin nyt mun viimeisin lisäys bagiin, tämmönen oranssi halodessu. Otin kiertoon, näitä jonkin verran tuosta löytyy tuosta kaapista näitä halodessuja, niin otin seuraavan kiertoon, koska tykkään ottaa aina siihen ylivakaimman tilalle sitten. Ylivakaimman dessun tilalle aina sitten uuden ja lähden sitä sitten taas kuluttaa suoremmaksi ja jne. Menee aika hyvin. Tää on semmonen perus halodessu. Ei juuri flippaa yli. Saan heittää ihan täysiä flättinä. Menee vaan suoraan. Pieneen ansaa, pitää pitkää. Hyvä feidi. Hyvä liito. Tosi luotettava. Ihan älyttömän hyvä. Niinku parhaimpia drivereita, mikä niinku omaan käteen soveltuu tosi hyvin. Että kauhean pitkälle nää kyllä lentääkin. Sitten vanha kunnon vattu. Eli jos mä joskus satun hävittää tämän ja satutte näkee, että jollain on tämmönen kiekko, missä on pohjaan piirretty vadelma, niin tiedätte kenen se on. Tää on tämmönen ekajuoksun Cloudbreakeri vuodelta, en mä edes muista, 2018 ehkä jotain nyt päin. Tää on alivakan driveri, hyvin flippaa, distance-heitot, hysseflipit, foret, melkein mitkä vaan. Tää on hyvä, sika hyvä, alivakan driver. Sitten siitä oikeastaan ehkä aavistuksen suorempi, tosi paljon heitetty. Tää on mun lähinnä forekiekkona. Rakas tyttäreni siihen piirtänyt kuvan isistä, joka itkee. Olisiko vuosi sitten. Tää on vaan tämmönen kulunut halodessu. Voi viski. Foret. Pitkät heitot. Jos sitä nyt vertaa jollain lailla vattuun, niin ei nyt ihan hirveätä eroa oo. Ehkä mä vattua ajattelen silleen, että sit jos mä tarvii vähän alivakaampaa, niin mä vaihan sen vatun. Mutta tää on sit se semmonen, mitä mä heitän tosi paljon. Että ratakurota. Tää on vähän sen näköinenkin, että tää on nähnyt heittoja. Forella tykkään tätä heittää tosi paljon. Hyssästä, flatiksi, liitää ja fade. Vaikka Beastin 2. Ihan täykky, jos ei tuule. Sitten tämmönen punainen, yli kaiken Wilman murtonukea takana. Tää on semmonen nimenomaan oikeastaan se sillä ajatuksella tää kiekko mulla, että mä en tällä niinkään mitään distansseja heitä, vaan tää on ihan puhtaasti semmonen, että jos mulla on linjaa, että mun täytyy heittää jostain yli, niin se on yli kaiken. Tää on niitä ihan ekoja halodessuja, mitä tuli. Tilasin Jenkeistä näitä silloin pari. Toisen mä hävitin riuttaa ja toinen on vielä väkis. Ei juuri flippaa yli. Tosi hyvä liito. Tosi hyvä luotettava dessu. Ja sitten väkin viimeinen kiekko. Tämmönen Nuke OS. Tää on hyvin sama ajatus, mikä on esimerkiksi tässä Felonissa. Eli ihan järkyttävän ylivakaa kiekko. En tajua, miten nyt tuolla Jenkeissä heittää näitä niin pitkälle. No, niillä on tietysti vähän eri lähtönopeudet ja heittotyylit kuin itsellä, mutta tää on semmonen luottokapystus. Isot piikkihysset, pitkälle. Siis pitkälle nämä menee. Siis vaikka tää on tosi ylivakaa, niin kyllä tää niinku reilusti menee sinne hunttiin. Et mä voin heittää semmoisia piikkihyssejä, nyt mitään 100 metrin piikkihyssejä heitä, mutta niinku jos mun täytyy heittää ihan täysiä hyssessä, niin tällä saa ihan järkyttävän pitkiä hyssejä. Tää ei flippaa mihinkä tuulee. Nämä on semmosia kiekkoja, nämä tämmöiset tosi ylivakaat, mitä mä koen, mitä mä tarvin mun peliin tosi paljon. Että mä kaipaan sitä luottoa. Että mä en halua, että mulla tulee semmoinen tilanne kentällä tai tuolla radalla, että
mun täytyy heittää, on mikä tuuli tahansa, niin mä tiedän, että mä voin luottaa johonkin. Se auttaa peliin ihan hirveästi. Mutta tämmönen Nuke OS. ESP-muovi ja sikapeliverkko. Siinä se sit oli. Katsotaan. Varmasti jotain saattaa vaihtua, koska mä oon vähän semmonen. Ja mutta tää tulee olemaan hyvä se setup, millä mä tuun koko kauden heittämään. Ei muuta kuin kiitos. Kiitos katsomisesta. Palataan.